Tämä on tässä Lasarluksi edessä oleva ranta. Tosi kivan tuntunen varpaistelurannaksi varmaan, kun on tuommoista hienoa hiekkaa. Lasarluks on sitten tuolla Parisäämmekin mukana. Akios Platanias ja Almyros Beach taitaa olla kaupungin keskustaa nähdä vissiin ehkä lähin ranta. Ei mikään ihmeellinen, mutta kuitenkin hiekkaranta. Väkeä riittää. Ehkä matka jatkuu. Kiitos Akios Platanias. Kello on nyt 7:30 ja lähdettiin tämmöiselle miellyttävälle aamiaisvarpaistelulle tähän hotellirantaan. Ja tämä on kyllä sitä ittiä. Me tykätään varpaistelusta ja tämä on tuo hyvä varpaisteluranta. Eli Lasarluks, joku hotelli tämän lienee. Ja siellä meidän sheikki Ahmed, din vaimo, Marjatta.